Unni on mainio esimerkki siitä, miten agility luo itseluottamusta. Unni on pelkimäisen tyyliin hyvinkin tilanteita tarkkaan arvioiva ja vähän väärässä suunnasta. Ja tässä nähdään, kuinka agility tuo koiralle parhaimmillaan myös tuo suunnattomasti itsevarmuutta. Tämä samainen koira niin ei suostunut hyppää aikanaan, kun aloitti, kun Unni oli vaan, että jos mä en pääse iskän syliin, niin sitten mä haluan vähintäänkin ulos. Mä haluan vähintäänkin ulos tästä hallista ja ihmisen jalasta en irtoa mihinkään, että tän on pakko olla aika kauheeta. Tässä nähdään tää koira, se voi ihan omatoimisestikin harrastaa tätä lajia, ei siihen ihmistä tarvitaan.